Siis oikeesti tosiaan, että lähdet sä niinku tähän? 150 tokenia. Joo, sulla on nämä aseet. Joo. Ihan nämä. Joo, 150 tokenia, näin. No kun näistä voi tulla poikki, tai onko tässä on kumpiskin oikeesti pittu raa? First to 5, ping pong, Oikeesti. Joo, pelataan kunnon. No sit mä nyt lähdetään, no painitaan vaan. Big tokens, siis lähdetään painitaan. Saa pelaa ihan miten vaan, koska taas saa kumpiskin rahasta kyse. Joo, pelaa vaan arskaa taas, siin. Okei, mä tsokesin. Isoo, keli. Kaverille tärisee jo, näkee gameplay. Mä huomaan. Mä en oikeesti vittu edes lähe ottaa klippeitä. Ei pahuus. Tuu vaan! 20 HP! Mun ihan ykkäni! Okei. No. Mä en tullu vähän laki ehkä. Okei, mä oikeesti mä otan liian rehtiä. Sun kaveri tuu rehin. En mä uskalla, sulla on nollan pingi. Mun pitäis päästä kohtaa temppaa. Juu, mulla on nollan pingi. Kaveri puhuu, mulla on telia, mulla on uusi setuppi. Mulla on kaikki syyt häpittä. Oh. Okei. Okay. Mä oikeesti mietin mitä mä ostan ton rahalla. Mä tuun voittaa sun, mä tiiä. Oh. Osta pöytäpikit. Sponsorit vai tosiaan. Oh. Pöytämikki sponsorit vai tosiaan. Hei! Mä pelaan Eetua, ihan varmasti pelaan. Tuu hakee. Okei. Okay. Kaverilla on 5 boksia tää. Mä pelaan Eetua, okei. Okay. Ei oo pyöre. Mä laitan pyöre panikkuun. Räjäykseen! En mä jaksa. Herää, en mä voi kustaa tätä. Oh. Sä oot kyllä oikeesti maailman pyöreen pelaaja. Ei. Mä tuun suoraan boksiin, mä en kysänä ja kaveri juoksee. Kaveri juoksee kuin mikäkin. Ymmärrät sä. Kaveri ihan paniikki, se on pitää olla kuollut. Eikä kaveri juoksee, kun on 17 boksia täällä. Kuulko mä otan sut vielä, mun tarvita minee. En mä jaksa. Mä tuun kusettaan vielä, mä tiedän. Juoksen vaan. Jatka vaan juoksen. Mä en jaksa. Saan mä nyt vedä mit. Kita taglar. Okei. Okay. Oh, sä oot siinä. En mä jaksa. Tää on kyllä oikeastaan aikamoista painimista legit. Juoksen vaan. Jaho, okei, napsu. Jaksa. Voiko jotain minitauko? Juokse vaan. Olisesti. Juokse vaan nollan pengi. Okei. Okay. Oha, se on sun. Okei, okay. Nyt on pakko alkaa työstä. Ei! It's okay, I did it. Mulla onks te ollu niinku lippas melkein eikä kerro takaa luoteen. Luokse vaan. En mä jaksa. Haluu tollaista! 2 kertaa. Menit se videoi missään kohtaa? 2 kertaa. Ei mitä? Mä en kysellä. Mä johtaa, sä juokset hiilaa tuota. Anakala. Kaveri pelaa niin orskaa. Luonnollisesti. Mä hirveästi kysyn, että tuu inee vaan. Mulla on viis. Pahuus. Panikkuil. Perussetti. Full box. Panikkuil. Mä jaksan. Ei!
pushee tonne minitaan. Juu, ja minä ei ole. Mitäpä muutakaan. Onnollisesti. Okei. Okay. Kaveri kyllä juoksee kun mikäkin. Sä oot vaan mukulla. Tää juoksee. Okei, niin tällä hetkellä. Ei voi respektaa kyllä gameplay, mutta oletaan sit hyvästä. Okei. Okay. Oletaan sit ounaa, kaveri. 3-0. Okei, 3-0. Mä näen mitä. Okei. Okay. Ai työstämiseen. Oh, paakus. Pulpii. Oi! Juoksemiseen! Okay. Kaveri jatkaa juoksemista. Miten ei tää enää toimi? Ei noorta! Juokse vaan, ei tää enää toimi. 3 boksia, mut juokse vaan. Noorttaminen ei oo saa. 3 boksia lisää. Okei. Okay. Ei mitään uutta, juu yritän vaan. Mä tiedän kaiken mitä sä teet. Se on juoksuton juo. Okei, okay, full box! Ai. 200. Mä sanoin siis joo, tää on nollan damagen roundi. Tässä on ollut. Suokset kyllä, boksei ei ollut kyllä nolla, mutta damagen pysy nollas. Boksei oli äsken legit nolla. Joo, no, niin. Mä oon box player. Okei, okay, full piece. Okei. Okay. Okei, okay, tos on. Mä lähdet minei. Mitä se voi pyöreä pingin pelaamaan? Mä oon mikään ihan tuohon. Mä tunnen sen. Tunnet sä. Sulla ei oo liikkunutkaan. Mä oon sulla koskaan liikkunut nolla. Mä en oo se varma. Ei se oo toinen. Ei se paljon paina. Nyt minitauko. Kaverilla ei oo kertaakaan liikkunut nolla. No. No. Kerran kai se yhteen osa. Siinä. Nolla pingiä, kaveri juoksee ja kaikki. No tämä. Niin siinä comeback on tulos siltikin. Joo. Full box. Ei! 200. Tästä se lähtee, chatti. Tästä se lähti. Mä trovaan. Mä tarvitsin 3 roundia. Mä katsoin, että mikä tää on miehiä. Tää on juoksija. No, mä juoksen. Alettiin toimii sen mukaan. Nyt teet selkaa lukea sun pelauksia. Mä menin tietoisen ovi. Kato hoke. Missä hoogi on? En mä tiiä. Full of his. Vai mikä oli? Mikä oli? Nolla pingi! Full of his! Ja maksissa siis! 3-7. Fuck! Maksella! Oikein, tää oli vahinko, tää oli vahinko. Tuli vaikka, kyllä toi haiskahti vähän tossa pyöreissä. Kyllä toi lähti kaikki ekalla, ei voinut mitään. No Venak, kun mä saan 4, me otetaan 500. Ai vittu, no silloin pitää ottaa Creator Code ja Arnings ennen sitä. Sä voit ottaa kompista ja Arnings, mä otan supporta Creator Codesta. Sit mä voit. Joo. Katotaan, mä haastan vielä. Okei, okay, eli part 2 vissiin tulos. Jos jengi kiinnostaa. Niin jos engi ihan. Ja mitä vaan contentibox käytännössä. No joo. Laitetaan isoi tokenei peliin. Ihan vaan kontsen vuoksi. No tää. Okei, mulla ei näin isot paineet täs. Mä oon kumiski. Aa. Joo. Sä oot voittanut teijä. Meenakka. No niinhän sä luulta. Ja käytännössä. Ei oo paineetakaan enää käytännössä. Ainoa käy. Osaan pelaa painealla. Hyvä. Mä en osaa pelaa nolla pingiä totta, tai osaanko pittenkin. Ehkä maybe. Maybe, mut kyllä siinä jostain tulee vastaan kaverille ja kertoo, kun ei oo käynyt yhdessä, niin ei minkä voi. Ei voi minkä. Ja käydään myös. Ja boksus on vaan. Voi pahus, ei perkele. Ilka. Ei. Ei vittu! Hold up, ei vittu, mä sain rikottua! Mitä vittu tässä käy? Ois tääkki, nyt tää alkoi ehkä jänskä. Mä olinkin pakko vaan työstä tämän. Hold up, please! Enpä jaksa. Ei virru, kuule nyt koittaa mun lähtee. Ei irtoa mikään, ei voi mitään, kun ei irtoa mikään.
Mä tiiän, että mä hävin tarun tietsä, että ei voi mitään. Okei. Okay. Tää työstää, että sä, että jos mä aloitan voittaa, niin se ei kloikista. Mä menin full pumpun! Mä en oo vielä kohdeksantoista. Mieti, mä katoppa tää mistä mennä. Kato tää mistä. Sä oot tehnyt 1400 damagea, mä oon tehnyt 2002. Mä pelaan tuurilla. Kaveri vetää pelkkiä minei. Totta. Kaveri juoksee, vetää minei. Mä hypin bokseihin. Tässä nähdään, että kumpi pelaa rehtiä, mut ei siinä. Sain pelata ihan miten tuo. Kaikki on valtavalla. Kaikki omalla tavallaan, niin siinä ei lähdetä valittaa. Mä pelaan ehkä ehtani. Full piece! Sä vedit counter full piece. Tää. Mitä mä teen? Mä edit tätä ihan omiin. Miten sä sait tuolta? Mä hetkonen. Ihan lailla. Mä en jaksa! Mä en jaksa työstä enempää, mä haluan voittaa! Työstä! Streameri! Voitteko oikeesti pasu sun? Pasu ounas mut ihan ylös ovat ympäri vehissä. No chance. Big token. Mun on pakko, että minä. Aaaaah! Ja boksi! Näin se tapahtuu! Suoraan boksi ei kysellä! Ja pingpongille! Sanoiko se joku 3-0? Sanoiko se, että on ohi? Ei kuule sille. Kyllä mä tästä tokenin saa vielä. Siirrytään pingpongilta. Tuu vaan, mä oon boksilla niitis jo. Totta kai sä voit. En mä yllättänyt missään kohtaa. Siirryttiin bokseista Mox Limitti. Kaikki on ihan oppikirjan mukaan. Ja nolla lapissa. Ja kaikesta läpi. Ja kaikki ei kallu. Ei naurattunut. Coverille ei liikottanutkaan nolla. Ei, mua häivittää. Mulla laitaa hosteja täynnä vai? Hosteja? Mä luen hosteja, niin mä oon ihan laillisi. Mä pakenen mä. Nyt sä juokset kyllä, sä oot arska kakkonen. Nyt mun vuoro vähän juo. Ei ollu. Kaveri kyllä. Mene tapaa miniä. Mini tauko. Ja vakauttauko saman. Okei. Okay. Ui saatana. En mä jaksa. Free Fire nolla pingi. En mä jaksa. Overi vaan siihen. Oh my days. No, ja haitti sulla. Eikö kerta? Ei vaan full sun boksi! Helvetti. Tää on ihan vitumista painimista.
Paini jatkuu. Näköjää. Hei! Hei! Oh! Mä työstin! Mä en jaksa! Mä en jaksa! Näin se tapahtuu, chatti! Näin se vaan kääntyy! Ei! Ollassa. Oli 4:2. Kaveri alko työstää, oliko 9. roundissa, alko ekaa kertaa tulee johonkin. No joo, käydään. Näin se vaan kääntyy. En mä jaksa. Näin se vaan kääntyy. En mä jaksa. Takas tärkeet shotte. Oi, sä oot siinä, mä... Yes! Tuo oli ihan kova chatti. Chatti. Okei, siirrytään taas pingpongille. Otetaanko ilman pingpongia? Näin ne kortit alkaa taas käy. Otetaanko isolla? Täst poikki. Joo, otetaanko? Mitä mieltä chatti on Venäjän maan chatin kanssa? Okei, okay, pikku paussi. Ykkönen chatti, jos se on tästä poikki. Kakkonen chatti, jos se ei ole tästä poikki. Mä otetaan tää roundi alusta. Ykkönen chatti, jos tästä ykkönen, poikki. Kyllä chatti, koko ykkönen chatti. Ykkönen chatti, no mä otetaan tää roundi. Se on tästä kiinni. Se on tästä kiinni. Paini alkoko? Paini alkoko? Ei! Joo hyvä! Tärkeet shotit! Ei, mitä teet mun boksis? Totta kai mä oon boksis. Joo, voitto! Heitä mobiilipäivää, mihin mä laitan. Laita Paypalin DM. Laitan DM. En mä jaksa. Joo, laita DM, niin mä laitan. Mä laitan 150. Toi oli tiukka. Fuck man, GG. Mä laitoin sun. Joo, no. Hyvä. Joo, ei siinä. Voisit käyttää koodia Arska Itemshopissa, sä ette metsä arvostaa erittäin paljon.